No niin, Hyvinkääskältä Joona, terve. Videoesittely meidän huutokaupan V70, mikä on tuolla huutokaupassa myynnissä. Asiakas kävi tuossa koeajoreissun, niin lähtäis kattoo vähän, että miltä auton korin ja sisusta ja renkaiden kunto ja kurkataan lopuksi konepeliin alle ja otetaan pikku pätkä tosta ajolta. Konepelti, tuulilasi, ihan asiahko. Sieltä löytyy perus käytön jälkeä vähän kiveiskelemään tuossa auton tai niin pinnassa, mutta ei ole halennut mistään. Konepellin maalipinnat ihan asiahkot peruskäytön jälkeä. Hieman harjapesyä siinä, niin jos haluaa oikein kiiltävän timantin tästä, niin pikku myllytys, niin sit on priimaa. Mutta todella vähän mitään kiveiskelmiä ja sen semmosia. Etupuskuri kans, ei halkeamia. Tutkat löytyy sieltä, niistä en osaa sanoa toimiiko, olettaisiin että toimii, mutta en ole katsonut niitä. Lohkolämpäri, pistoke siinä, pumpiot on ehjät. Toinen on täällä selkeästi vähän sameahkompi. Alla todella heikot kesärenkaat. Siellä on se on noin 2 milliä mitä tuolla on. Eli noilla ei hirveästi jääkelellä meinaa pakkasen puolelle mennä, niin ainakaan lapset kyysä, niin en uskaltaisi. Sen lisäksi nuo aurauskulmat pitää autoa säätää. No sisäurat kuluu näistä paljon nopeammin. Kohta näyttää vaikka nuo talvirenkaat. Niin oikea kuljettaja, tai tää on oikean puolen pellit, suorat, ihan siistit. Oikean puolen takakaari näyttää tältä. Helmot tuossa. Sitten oikea etukaari otetaan täältä. Näkyykö siinä? Noin. Jarrut on ihan asiahkot. Ei oo mitään käppiä. Nää on suht vasta varmaan, että se on laitettu. Nää on aika hyvän näköiset. Ja sitten takana, siellä on ihan pientä uraa sitten. Jes. Umpiot takana, ehjät. Takapuuskuri muutenkin siistiä, ehjä. Ja vasemmat umpiot siistit. Nää kaukalot. Täällähän meillä on silleen vähän kupruilee tää tälleen. Se on hyvä tiedostaa. Jossain vaiheessa sitten voi olla, että saa jonkun verran maalia lyödä pintaan. Kuljettajan pellit, suorat siistit, asialliset, vasen etukaari. Tämän näköinen siisti on. Levyt hyvät, renkaat surkeat. Ja täällä kanssa niin ehkä millin paremmat sattuu nuo eturenkaat ole, jos sitäkään. Sitten niin linglongit on täällä merkki ja koko on 245/418. Ei oo mitkään yverikalliit, kun tuo uudet rattaat laittaa. Mennään tuohon sisälle. Lähdetään kurkkaamaan kuljettaja istuin. Ja siisti. Ei oo tupakoitu. Eihän se kissat eikä koirat täällä. Näin. Ehkä semmonen ihan hieman tommonen vanha nahka tuoksahdus. 310 on siellä mittarissa. Autoilla. Yksi avain tosiaan löytyy tähän autoon. Sitten lähtee käyntiin. Täällä on meillä katsastuslaput. Siellä on hyväksytty. Pakoputkisto vuotaa edessä korjattava ja pakoputkiston kiinnitys on irti, hyväksytty muuten. Yes. Muotokirja. Mä laitan tästä erilliset kuvat tulemaan. Voit skipata tästä eteenpäin hieman, jos et jaksa näitä katsoa videolla. Siellä sääntilliset 29, 39, 52, 62, 73, 82. Öljyvaihot. 92, 106, 125, 138, 149, 162, 107, 3, 183, 193, 212, 225. On niinku hyvin settejä laitettu. Tuolla tulppia sitten erikseen. 235. Täällä on osa huollosta sitten alettu seuraava mistä itse tekemään, kuten huomaa, niin huoltojen leimat puuttuu. 246, 254. Tuolla on tulpat, takajarrupalat, moniura hihna vaihdettu. Sitten tuolla vaihteistoöljy tehty. Pakoputken jousiputki, pakosarjan tiivisteitä on tehty. 265 tuolla tulppia ja takakumipakoputken takapönttö. 275 EGR-venttiili. Ja näin vaihteistoöljyt siellä kanssa tehty.
tehty 281, 297 tehty 24 lokakuussa viime syksynä. Sen jälkeen öljyjä ei ole tähän vaihdettu, eli olisi öljyn vaihon paikka. Elikkäs jonkun verran on laittua. Ja ensimmäinen ostajalle löpöä pääsee laittamaan heti sitä se tuolla sanoo. Kurkataan sitten konepelli alle. No niin, sitten ollaan konehuoneessa. Kyseessä on ketjukoneellinen Volvo. Toisin kuin 99% Volvo muista autosta on hihnakoneella, ketjukoneella. Ja tässä ei tosiaan ole sitä vaihdettu, eikä ollut tarvettakaan. Se käy ihan smoothisti eikä siellä mitään. Vitsi kun on pimeä, on pitää valoa tänne antaa, mutta kuiva konehuone on. Ei oikeastaan mitään sanottavaa. Kurkataan tonne öljykorkkiin. Sieltä näyttää öljykorkki alla. Jeps. Sitten takakontti. No niin. Takakontin tää tämän kahva, niin täällä on joku jousi silleen, että sit kun tää on auki, niin tää pitää tolleen mahdollisesti vetää takaisin. Pikku tommonen juttu. Mutta hyvä tiedostaa. Volvo aluvanteet siellä talvelle. Nää on nastat. Oho, sieltä melkein tullaan ja ulos. Eli nastoja löytyy, mutta niitä on jonkun verran myös nypitty pois sieltä. Tai nyppiytynyt. Ja niin kuten huomaa, täällä vasemmassa laijassa on niinku täällä, otapas tuossa kohtaa, niin jonkun verran on nuo ura täältä puolella kertona tänne, niin tää on niinku enemmän kulunut, että tossa on niinku ihan selkeä. Että auraskulmathan tähän pitää sitten säätää. Että muilla uskaltaa sitten varmasti turvallisesti lähteä liikenteeseen jatkossakin. Otetaan vielä nopea piikki tänne takaistuimille. Se on siisti, tilaava. Takapenkit siinä kanssa. Sisääntuloväylät kaikki jirissä. Jos tulee mitään kysyttävää, saa laittaa mulle säpöön tai sitten WhatsAppiin tai soittaa suoraan tai tulla katsomaankin. Huomiseen vielä aikaa. Huomenna huuto päättyy. Ei muuta kuin mukavaa päivän jatkoa ja tervetuloa